No niin, näin vedetään ahve tunnen lähelle. No kun Joo, nyt tarvii nähdä se, miten se tapahtuu. Siis tosta noin sivuevän alta lähdetään. Ei ole mitään mitä pitää kiinni, niin vähän vaikeeta, mutta tosta niin kun vaan vetää kettyyn kulmaa. 45 astetta paljon tossa ne on. Selkärankaa tonne noin. Sieltä se menee niinku järkevästi tolleen, että kun täältä vetää kanssa, niin sitten se menee yhteen, eli läpitte asti. Tosta. Ja sitten tosta kurkku kokonaan pois. Sitten tuolta selkä kokonaan pois. No. Selkä kokonaan poikki. Heti kun sen sais. Noin. Sitten siellä on sisäälmykset kiinni. Sitten vedetään täältä näin pehväreijästä läpitte. Sitten se niinku slaidaa vaan tonne etupäähän ja pystyy puukon terävällä, vielä terävällä osalla vetään kokonaan poikki. No, onko tää vaikeeta? Se meni about hyvin, niinku kirjassa. Sitten vaan niinku otetaan tuolta anuksen kohdalta kokonaan pois. Noin. Ja mä oon oppinut tän yhdessä päivässä tässä hetkessä noitten kanssa. Niin kuka tahansa muukin pystyy. Siinä on puhdas kala. Ehkä. On siinä vielä jotain. Se on about puhdas. Noin.